Ai moikka, Malla. Ai moikka. Onko sulle jo paljon joululomasuunnitelmia? No joo, itse asiassa me lähdetään nyt 8 viikkoa perheen kanssa Espanjaan. Vähän epäreilua. Mä oon aina halunnut käydä tuolla Espanjassa, mutta me ollaan käyty vaan Ruotsissa ja Norjassa. Mä taas en haluaisi matkustaa ollenkaan, koska mä pelkään lentämistä, mutta sitten se määränpää aina palkitsee. Mua ärsyttää niin paljon, kun nyt ei ole satanut vielä lunta, mutta toivottavasti sitten viimeistään alkuvuodesta sataisi lunta. Tai no on täällä nytkin vähän, mutta silleen, että oikeasti olisi joku 50 senttiä, niin sit mä olisin tosi tyytyväinen. No siis jep, mä haluaisin niin asua jossain Lapissa, niin olisi oikeastaan aina talvisin lunta, mutta täällä päin ei ole kuin ehkä just joku 2 senttiä. Mut hei, mä kävin myös nyt nää omenat tuonne varustehuoneeseen, kun mä toin nyt hepoille sitten vähän jouluherkkuja, ja sen jälkeen mä menen vielä moikkaamaan Rokia. Okei, mä menen nyt sitten laittamaan Rosea kuntoon. Onkohan Roki tarhassa vai karsinassa? No, pitää mennä katsomaan. Voisitko sä vähän auttaa mua, kun mä hain Rokin tuota tarhasta karsinaan, mutta mä oon siis ekaa kertaa täällä tunnilla, eli mä en tiedä mitkä on sen varusteet. Mä ajattelin, että voisitko sä näyttää mulle? Joo, voin näyttää sulle. Ja mä oon muuten Malla ja mä oon Rokin hoitaja. Okei, kiva. Onks Roki kiva heppa? No, Roki on aika kokematon vielä, mutta se on maailman kiltein heppa, mitä mä tiedän. No, hyvä juttu. Meitä varmaan koulua, niin otetaan tästä koulusatula. Joo, voiko tulla ottamaan pistämään satulan, kun mä en varmaan ihan ylety. Joo, voin tulla. Ja haetko tuolta vielä yhden omenan, niin annetaan sekin Rokille. Joo, okei. Okay. Moi kaikki ja tervetuloa 20 luukun pariin. Mulla ei ole mitään hajaa, mitä tämän päivän luukussa tulee, mutta katsotaan. Mä oon tosi innoissani, koska tänään on mun vika koulupäivä ja sitten alkaa joululoma ja mä oon odottanut sitä niin kauan. 9:30 luokasta on nyt sitten mennyt. No nyt ne vihreät omenat sitten tuli, mitä mä niin paljon oon aina arvaillut, että missä luukussa tulee. Okei. Ja taas täällä on aika tosi iso pussi, että tän on sun laittaa niinku pienempään pussiin. Aha. Noin. Aha. Se jäi siihen. Nää omenat on ihan samanlaisia kuin noi punaiset tuolla. Ja mä annan näille arvosanaksi 4/5, koska mun mielestä näiden tilalla olisi voinut laittaa jotain muuta kuin omenoita, koska täällä oli omenoita ja sitten oli vielä noita punajuurikkaita tai noita, niin tähän tilalle olisi voinut laittaa just esimerkiksi heinää tai talikon tai jotain muuta. Mä luin mun videoiden kommentteja ja tämän kissan avaamisvideossa oli semmoinen kommentti, että tää kissa on ollut viime vuoden kalenterissa. Ja sit kun mä katsoin, niin olikin ja mä en muistanut yhtään sitä, vaikka mä avasin viime vuoden kalenterin myöskin. Mutta tälle kissalle mä annoin silloin 5/5, mutta ehkä nyt mä annan sille sittenkin 4/5. Koska se tosiaan oli viime vuoden kalenterissa, mutta vaan eri värisenä. Ei ole enää montaa päivää, kunnes on jouluaatto. Kuinka moni odottaa jouluaattoa? Minä ainakin. Ja mä toivoisin, että tulisi lunta, mutta en usko, että tänne tulee, koska täällä tälläkin hetkellä sataa vettä. Mutta hei, kiitos kun sä katsoit tämän videon ja mä toivon, että sä pidit tästä videosta. Nyt olisi aika sanoa, että moi moi!